Tämä on tavallista graniittia. Sitä on joka puolella. Mutta harva meistä tulee ajatelleeksi, että tämä on satoja tuhansia vuosia vanhaa. Se on vanhempaa kuin yksikään ihmisen tekemä mikä tahansa vekotin. Aloitammekin sen takia uuden ohjelmasarjan. Katsomme, mihin kaikkea Vaasassa tätä kiveä on viety. Lähinnä tutustumme kivijalkoihin. Nythän tiedetään, että tätä Vaasan graniittia on louhittu punakareilta. Sitä louhittiin noin 150 vuotta sitten. Ne louhittiin siellä ja kuljetettiin hevosilla Vaasaan. Muun muassa kaupungin kirkon kivijalka on tästä, samaten Hartmannin talon kivijalka. Tammikuun 3. päivänä 1858 tälle ihkauudelle torille kokoontui 101 hevosta miehineen ja rekineen. Ja kun katselee sitä, että niin taisi silloin olla tori liian pieni. Ja mikä oli syynä? Talkoilla lähdettiin hakemaan Vaasan kirkon kivijalkaa punakareilta. Mutta sitä on paljon muuallakin ja sitä on myös louhittu eri tavalla. Hartmannin talon kivijalka on louhittu tietyllä tavalla. Samaten Vapauden patsaan kivijalka on todennäköisesti tätä, mutta emme tässä vaiheessa sitä vielä tiedä. Se on louhittu eri tavalla. Se on hakattu, sanoisiko, puolet huolellisemmin, että se ei ole niin karkeata. Tämä on Vapauden patsaan kivetys ja tämä on myös luultavasti graniittia ja tämä on hakattu eri tavalla, mutta melkein samalla tavalla. Tässä tuleekin kysymys, onko tämä sitä samaista Vaasan graniittia, mistä meillä on ollut puhe. Kiviä käytettiin kivijalkoina pitkään, aina tuonne 60-luvulle asti, mutta sitten talojen rakennustekniikka muuttui ja niitä alettiin valaa betonista ja kivijalat jäivät historiaan. Sen takia täällä punakareilla näitä kiviä sitten piisaakin, koska ei niille enää muuta käyttöä ole. Mutta tulkaa mukaamme, katsotaan mitä kaikkea mielenkiintoista löydämme tästä tavallisesta graniitista.